Juu, mä lähden nyt tänään maailmalaan hyppiin tekemään täppää. Täällä sit ollaan. Lähdetään hyppiin. Tossa niinku pyörä. No niin, nyt mä lähden täältä pois ja huomenna sitten lähden hyppään Otamossillalta. Se on tuohon meidän Siuraspäin silta. No niin, tänään mä tosiaan lähden hyppään sieltä meidän Siurun Katusastamaan sillalta. Se on Otamossilta. Joo. Kaitaan 12 metriä korkea kaikilta. Niin. Ei muuta kuin autoon, sit siitä Tokmannilta ja siitä sitten. Joo, käydään siellä. No niin, autoon. Ja nytten ei muuta kuin Tokmannille. Se on vähän evässä sinne. Sieltä vähän sen Coca-Colaa ja siinä on kaikki ostokset. Joo, hyvä. Tosta nopea bäkkäri. Nice. Ei hitto, nyt toi hitto mitta unohtui kotiin, ei voi mitata sitä. Joo. Ei voi mitään, ei oo tuolla pitäisi olla. Joo, nyt on eteiseen. Paris hyppäystä tehty. Ja on tässä jotain 12 metriä. Joo. Let's go! 3, 2, 1. Juu, nyt kun on kartsan tossa tehty, kyllä sen 360 lähden heittämään tuolta. Se on pakko tehdä niin sanotusti. 3, 2, 1, send it! Hienoa! Valmista? Oltamuksessa siltä on tää hyvä, tai 12 metriä tuossa kaiteelta, sitten 11 hyvän kaiteen vierestä. Ja on tää hyvä jo.